Hei vaan kaikille. Esittelyjä tulikin, niin mennään suoraan aiheeseen. Eli ensimmäiseksi hieman taustaa. Me tiedetään, että meidän elin... Anteeksi Kaisa, nyt ei näy nuo diat. Eikö? No mä olin unohtanut painaa napista. Anteeksi. No niin, nyt näkyy. No niin, eli nyt taustaa ensimmäiseksi. Eli elinikämme pitenee. Mutta, ja tiedetään esimerkiksi, että viimeisen 30 vuoden aikana suomalaisten 75-vuotiaiden jäljellä oleva elinikä on pidentänyt keskimäärin 3 vuodella ja vastasyntyneiden keskimääräinen eliniän odote on pidentynyt noin 7 vuodella. Mutta aiemmat tutkimukset on kuitenkin tarjonnut aika ristiriitaista tietoa siitä, että onko myös toimintakykyisiä vuosia enemmän ja ovatko iäkkäät ihmiset nykyisesti fyysisesti nuorempia kuin aiemmin. No, aiemmissa tutkimuksissa myös on aika usein käytetty tätä itseraportoitua tietoa, mikä voi myös kuvastaa muutoksia meidän elinympäristössä ja asenteissa. Ja siksi nämä standardoidut maksimitestit kertookin paremmin tästä fyysisestä iästä. No, me lähdettiinkin selvittämään tässä tutkimuksessa tätä kysymystä näillä fyysisen suorituskyvyn maksimitesteillä. Ja lisäksi me selvitettiin sitä, että minkälaiset tekijät mahdollisesti selittää näitä kohorttieroja. Ja tutkimuksessa käytettiin aineistona 2 ikivihreät tutkimuksen aineistoa. Ensimmäinen kohorttiaineisto kerättiin tuolloin 90-luvun taitteessa ja toinen 2017-2018. Ja nämä molemmat mittaukset, tai molemmilla kerroilla mittaukset tehtiin samanlaisin menetelmin ja samassa testiympäristössä. Ja maksimaalisen fyysisen suorituskyvyn testeinä käytettiin 10 metrin kävelytestiä ja isometrisiä puristus- ja polvenojennusvoimatestejä sekä keuhkofunktiotestejä. Ja taustamuuttujina oli pituus, paino, koulutuksen pituus, fyysinen aktiivisuus ja tupakointi sekä myös tietysti ikä ja sukupuoli, mutta nämä analyysit toteutettiin miehille ja naisille erikseen sekä 75- ja 80-vuotiaille erikseen. Ja näitä kohorttieroja testattiin T-testillä ja kiitoiseen testeillä. Ja sitten taas sitä, että mikä mahdollisesti selittää tätä kohorttieroa, niin sitä analysoitiin lineaarisella regressioanalyysillä. No, sitten näiden kohorttivertailujen tuloksiin. Ensimmäisellä rivillä siellä näkyy tämä kävelynopeus ja sen osalta huomattiin, että sekä miehillä ja naisilla että molemmissa ikäryhmissä niin oli selkeästi parempi kävelynopeus näillä myöhemmin syntyneillä iäkkäillä henkilöillä. Ja kaikkein suurin kohorttiero näkyi tuolla 80-vuotiailla naisilla. Se oli yli 30%. Sitten taas puristus- ja polvenojennusvoimatesteissä oli ihan samansuuntaiset tulokset. Näissä molemmissa oli selkeästi paremmat nämä voimatasot myöhemmin syntyneillä ja etenkin 80-vuotiailla naisilla taas täällä näkyy, että heillä oli jopa lähes 50% ero tuossa polven ojennusvoimatestissä. No sitten puristusvoiman osalta on tehty aiemmassa tutkimuksessa, on määritelty raja-arvo tällaiselle riskille liikuntarajoitteiden riskille. Ja tätä raja-arvoa käyttäen me arvioitiin sitten tätä riskiä näissä ryhmissä ja tästäkin huomaa, että tämän perusteella niin tämä riski liikuntarajoitteelle on pienentynyt näissä ryhmissä ja eniten täällä 80-vuotiailla naisilla. Sitten viimeisenä vielä keuhkofunktiotesteistä. Näissä nämä tulokset ei ollut ihan niin yhdenmukaisia, ne oli hieman ristiriitaisia. Tämä FVC, eli nopea vitaalikapasiteetti, mikä kuvaa keuhkojen kokonaistilavuutta, niin se oli kylläkin niin kuin suurentunut näillä myöhemmin syntyneillä kaikissa ryhmissä.
Mutta sitten taas FEV1, eli uloshengityksen sekuntikapasiteetti, niin siinä näkyy parannusta vain 80-vuotiailla miehillä ja 80-vuotiailla naisilla. Ja sitten taas PEF, eli uloshengityksen huippuvirtauksessa, niin siinä ei näkynyt kohorttieroja. No sitten tämä toinen tutkimuskysymys, että mikä sitten selittää parantunutta fyysistä suorituskykyä? Meidän aineistossakin havaittiin, että nykyiset iäkkäät ihmiset on nykyään pidempiä ja painavampia, ja erityisesti tämä pituus selitti tätä parantunutta kävelynopeutta ja lihasvoimaa ja keuhkojen tilavuuden kasvua. Sitten myöhemmin syntyneillä oli myös kaksin verroin pidempi koulutus meidän aineistossa, ja tiedetään, että koulutus on yhteydessä muun muassa parempaa elintasoa ja terveyskäyttäytymiseen. Ja tämä koulutus myös oli, tai selitti jonkin verran näitä kohorttieroja. Ja sitten vielä kolmantena tekijänä, iäkkäät ihmiset on nykyään fyysisesti aktiivisempia, tai ainakin he itse, tämän itse raportoidun tiedon perusteella he olivat nykyään fyysisesti aktiivisempia. Ja tämän myötä heillä on ehkä parempi terveys- ja suorituskyky. Tai sitten tämä yhteys voi mennä myös toisinpäin, että kun on parempi terveys ja suorituskyky, niin he ovat fyysisesti aktiivisempia. No, mitä näistä tuloksista sitten voidaan päätellä? No, ainakin nämä tutkimustulokset muistuttaa taas kerran siitä, että ennen ei välttämättä ollut kaikki paremmin. Myöhemmin syntyneet iäkkäät ihmiset on kasvaneet ja eläneet hyvin erilaisessa maailmassa verrattuna heidän ikätovereihin 3 vuosikymmentä sitten. Ja he ovat saaneet nauttia hyvin monenlaisista suotuisista muutoksista yhteiskunnassa, esimerkiksi koulutusjärjestelmän kehittyminen ja terveydenhuollon ja lääketieteen kehittyminen, mikä on varmasti osaltaan taustalla näissä tuloksissa. Ja mehän tehtiin tästä samasta aineistosta myös kognitiivisen suorituskyvyn osalta tämmöiset kohorttivertailut, ja siinä oli myös samansuuntaisia tuloksia, että kognitiivinen suorituskyky on nykyään iäkkäillä ihmisillä parempi kuin ennen. Ja tämä koulutuksen paraneminen ja se, että ihmiset on saanut koulussa ilmaisen kouluruuan, on varmasti ollut yksi tekijä myös siihen, että heillä on tai on ravitsemustaso on parantunut. No, tämän paremman suorituskyvyn taustalla voi olla joko se, että ne elinaikaiset huippuarvot on noussut tai suorituskyvyn heikkeneminen on hidastunut tai se on siirtynyt myöhempään ikään. Et sitä me ei näiden tulosten perusteella tiedetä, että se vaatisi vähän erilaista asetelmaa jatkotutkimuksissa ja aineistoa. Mutta nämä tulokset kuitenkin viittaisi siihen, että elämä jatkuu keskeltä, ei pelkästään lopusta. Että vanhenemista ei suinkaan ole peruutettu, mutta se näyttää tulevan myöhemmässä vaiheessa. Ja kyllä nämä tulokset kannustaa muuttamaan käsitystä vanhuudesta ja huomioimaan iäkkäiden ihmisten voimavaroja. Et kun maailma muuttuu, niin myös käsitykset ikääntymisestä kaipaa muutosta. Kiitoksia mielenkiinnosta ja erityiskiitos työryhmälle Taina Rantaselle, jonka johtamassa tutkimusprojektissa tätä tutkimusta ollaan tehty, ja Elina Sillanpäälle, joka on myös toinen ohjaaja väitöskirjassa, ja Matille ja Erjalle. Ja sitten alkuperäisjulkaisu, jos on joku kiinnostunut, niin voi lukea tuolta linkin kautta. Kiitos. Kiitos Kaisa erinomaisesta esityksestä ja hienosta tutkimuksesta. On upeata, kun suomalaiset hienot aineistot, niin kuin vaikka ikivihreät, on tutkimuksen kohteena. Ja nyt voi todella niin kuin arvostaa ja nostaa hattua, että sellaisia on lähdetty aikoinaan tekemään. Että nehän avaa aivan huimia mahdollisuuksia seuraamiseen.
Olisin kysynyt ensin tämmöisen helpon kysymyksen, kun mainitsit siinä lopussa, että meidän pitäisi muuttaa käsityksiä vanhuudesta ja ottaa ikääntyvien voimavaroja huomioon, niin mitä se voisi tarkoittaa yhteiskunnan päättäjien taholta? No, en ole ehkä kaikkien eläkeputkien asiantuntija, mutta kyllähän se varmasti, tai sen alan asiantuntija, mutta varmasti myös sellaisia, että mahdollistetaan niitä joustavia mahdollisuuksia jatkaa työelämässä, jos siihen on halukkuutta, tai että ja muilla tavoilla niin kuin osallistetaan, annetaan mahdollisuuksia osallistua yhteiskunnan toimintaan. Ja ehkäpä siinä, ja ajattelen myös, että niin kuin Kelan kuntoutus, siinäkin taitaa, onko se 65 se raja, että lääkinnällistä kuntoutusta myönnetään. Mä en ihan tarkkaan muista, sanoa, jos mä oon väärässä, mutta että sekin on aika tiukka raja sitten siinä vaiheessa, että ei enää panosteta kuntoutuksella, niin sen jälkeen. Miten Kaisa, kiitos vielä hienosta esityksestä ja hienosta tutkimuksesta. Olisin kysynyt, että mitä itse näet, kun tässä on tämä tupakointi, sehän on vähentynyt tässä hurjasti viimeisinä vuosikymmeninä. Ja sitten jos katsotaan, että meidän ravitsemus on parantunut varmasti sieltä niin kuin jo 20-luvulta eteenpäin, niin kumman sä näet itse, että kummalla on ollut isompi merkitys tässä muutoksessa, vai näetkö sä ne molemmat yhtä tärkeinä? Ai näissä kohorttieroissa vai? Niin. No, tupakoinnilla ei näyttänyt näihin tekijöihin olevat. Se hieman meidän aineistossa näytti, että miehillä tosissaan tupakointi oli vähentynyt, mutta naisilla se oli hieman lisääntynyt. Mutta se ei ainakaan meidän analyyseissä näyttänyt niin kuin kauhean merkittävältä tekijältä se tupakointi, että ehkä enemminkin se ravitsemus ainakin tässä aineistossa. Joo, siellä sekuntikapasiteetissa näkyy vähän, eli siinä niissä virtausarvoissa näkyy vähän parantumista, että se ehkä liittyy tupakointiin, mutta muuten tietenkin, että koko on kasvanut ja hyvinvointi myöskin parantunut näissä muutuissa, niin varmasti liittyy siihen ravitsemukseen. Kyllä. Joo. Kuulijoille muistutus, että laittakaapa kysymyksiä sinne Q&A-kohtaan, niin tulee kansan ääni kuuluviin. Kaisalle sellainen kysymys, joka ei suoraan tähän sun tutkimukseen liity, mutta oletko törmännyt tämmöisiin tietoihin, kun pitempään on jo sanottu, että nyt elää sellainen sukupolvi, joka ensimmäistä kertaa elää lyhemmän elämän kuin vanhempansa, ja sulla on vahva näyttö, että elinikä pitenee koko ajan, mutta onko tämä vain joku legenda, että nyt eletään lyhempään, vai haluatko tai osaatko kommentoida? No, en kyllä osaa kommentoida tähän, että en tulevaisuus näyttää, minkälainen tämä trendi sitten on esimerkiksi tämän fyysisen suorituskyvynkin osalta. Mun käsitys on ollut se, että elinikä pitenee, mutta en osaa kyllä sanoa tähän, että onko se legendaa vai ei, tai mitä sä sanoit. Tässä on Jari selvästi silleen, että nykytutkijat on niin tarkkoja, että vaikka heitä kuinka koittaa antamaan mielipiteitä, niin he sanoivat ihan oikein, että ei ole näyttöä, ja nyt vielä kun ollaan tutkimuskilpailussa, niin ollaan tarkkoja, mutta nämä olivat vain tällaisia mielenkiinnon kysymyksiä. Juuri näin. Kiitoksia kovasti Kaisalle